Haista sinä mursu paska! On nelivuotias, oppimaan innokas, sai nimen hauskimman, nammiksi lahnemin hoppo. On paljon tehtävää, uutta ja tärkeää, puuhaile touhuissaan. Saatanan pallovoja. Oppaiksi vanhemmat värvät. What the fuck? Hei vain! No, oletteko te jo valmiit? On tarinatuokion aika. Katsotaanpa, mitä Kaapo tänään teki. Ei oo kirja, ei oo. Tämänpäiväisen tarinan nimi on Kuolleita elukoita. Ollaanko me pian perillä? Koska me ollaan perillä? Pian, nai. Kuinka pian? Allire. Kaapo oli innoissaan, sillä hän pääsi ensimmäistä kertaa. Alttari. Hän aikoi kokeilla isän kanssa kaikki. Hieno. Ensimmäiseksi Kaapo halusi yrittää Hieno. kosken. Mursu. Käy seisomaan tuon laudan viereen. Pää alas. Vain tarpeeksi pitkät pääsevät kyytiin. Mitäs pidät? Tämä on kauhea. Ja pikkuisen pelottavaa. Kaapo oli ihan samaa mieltä. Hänestä Kaapolla oli kuitenkin niin Kauhea. että hän unohti pelkonsa. Ne ihan meidän päälle. Kuka? Minä otan. Minäkin haluan. Oh. Mahtaako hän tuo hattara olla? Etkö sinä haluakaan hattaraa?